olet asiakas myydä palvelua. Mulla nyt olla tässä jo valmiina näin, että tässä näkyy. Noin, hei. Sitten 3 pussilata ja tässä lasia pois. Miikakaan ei halua juoda lasia, ei tykkää. Lasia ei nyt tule ollenkaan. Lasia on perua. 3 polailaa. 3 Patteri, perkele. Vaan 3, mutta 3 putkiloa. Wow. otamme myöhemmin sitten sen koko tonka. No se oli sitten muuten lupaus. Mitäs muuten viime vuonna ostin? Komeita miehiä on lavalla. Mä voisin viime kertaa. Ostin suoraan Vuorotelle. Niin taas. Tuliko tähän käyttöohjeet mukana? Kova tavoite koko ilta. Joo, mä voin kertoa miten sitä menee. No niin, kerrotaan. Paljon tää maksaa sitä koko rivi? Tohon huulille ja näin. Ja loput nenää vai mitä se meni? Joo. Eiku nenää eka ja Mä en ota vastuuta, että vetää nenää mukaan. Älä vedä nenää. Joo, otan nenän kautta. Älä ota nenää. Noin menee mukavemmin heti tälle aamusta. Myöhemmin sitten. Oi kiitos. Myöhemmin. Hei, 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 hei. Limaat. Kiitos. Kiitos. Hyvää palvelua tytöt. Sari, kun meillä Keep on rocking. Ja kun meillä on tää oma Keep on rocking. Loistavaa, Kalle, sulla on hyviä duunareita.